Eikä niinku silleen edes minkään rotkon. Kyllä mä oon ihan tälleen lähi. Jäinen kuva varmaan. Onkohan tää vaan ihan tällainen minimatka? Toi näyttää Ui, katsokaa. Ihana. Ihan vitun makea. Kato tuolta. Ihana. Ei mua kyllä pelata vielä. Katoppa tonne alaspäin. Ei mua silti pelata. Kato tää meidän Meitä ei saa. Pysähtyyks tää Se tossa? pysähtyy ja sit siinä vaihdetaan. Joo, mä sanoin ja sit se on siellä kirkolla. Jonotusten jonotuksen perään. ihan sikama. Ja kato, Iini, otapa tuolta takaa päin tuo. Eiks tuolla toi meidän kirkko? On. Eikö meidän pitäis sinne mennä? Mikä kirkko? Ei kun me mennäänkin linnalle. Me ollaan kato nyt väärä. Se on se Tapadipo. Se on se Tapadipo. Tipadapa. Ei tää niin paha, kun ei tää mene niin korkealle kuitenkaan. Tää menee tässä aika lähellä maata, niin ei tunnu niin pahaa. Joo, me ei liity kuin mitään katsomaan. Mikä on tämä luku? Tää vois lähteä kyllä jollain toisella. Lopen weer enkele reizen lopen. Dan moet je echt goed. Tää on ihan sikamagia kyllä. Ihana. Aivan ihana. Ihana tää on hyvä Video. Joo. Se, ei, kun se vie ihan sikarakkuja ja ihan sikatilaa. Sulla laturi mukaan? Hoe gaan we daar naartoe? Tämä nyt siis tarkistanut sitäkään. Tää kyllä ihan sikamagia. Vähän karun näköistä tossa alhaalla. Ongelooflijk honger toeristen. Missä on Sagrada Familia? Tuolla. Ik vond het wel raar, want dan denk ik. Se on kyllä iso. Je gaat dus Kun katson, se on niin iso. Mä ostan kunnon tolleen tietää. Tuolla me asutaan aina näkee. Tänne pääsee vielä bussilla. Ihan sikamagia. Ei mua jotenkin nyt pelottanut yhtään. Mä ajattelin, että tää olisi voinut olla. Niin mulla ihan se, voisi mennä vaikka tuolla keskeltä. Jos taas mennyt sen meren päällä, kun taas varmasti se olisi vielä Oi, nyt kauhean kun ei tulisi semmoinen huikoo.